Tervetuloa taas kanavalle. Tänään iski tuommoinen makkeen näläkä, niin tehdäänpäs tuommoista herkullista sitruunajuustokakkua, jossa on tuommoinen paistettu pohja. Eli raaka-aineenahan tässä kakussa on sitruunan lisäksi tietysti kermaa, laitetaan mascarponejuustoa, vaniljaesanssia tai tuommoista vaniljauutetta. Sitten laitetaan toki tulloa sokeria aika paljon ja padelmahilloa vielä väliin. Eiköhän näistä hirveän hyvää herkku saada aikaiseksi. Mutta katsotaanpas, miten tuo valmistetaan. Eli aloitetaanpas tämä kakkupohjan teolla. Eli ensiksi nämä kuiva-aineet laitetaan sekaisin keskenään. Eli siihen tullaan 70 grammaa vehnäjauhoa, 80 grammaa sokeria, 1 teelusikallinen leivinjauhetta ja rippaus suolaa. Ja sitten tosiaankin laitetaan nuo märät aineet sekaisin. Eli siihen tullaan ekaksi maitoa, 0,5 desiä ja sitten 1,5 teelusikkaa vielä lisäksi. 40 grammaa valakuaisia, teelusikkaa vaniljaesanssia tai vaniljauutetta. Ja sitten vielä raastetaan sitruunan kuorta, tuommoinen 1/4 osa sitruunasta tai puolikkaasta sitruunasta. Ei ole niin nokosen nuukko. Nyt laitetaan nuo kuiva-aineet ensin tuohon tehosekottimeen. Pyöräytetään vähän aikaa. Lisätään 45 grammaa pehmeätä voita sekkaa. Jatketaan sekoittelua, kunnes on tuommoista ryynimäistä tuo voe-jauhoseos. Sitten sen jälkeen lisätään 1/2 tuosta meidän märästä lillingistä sekkaa ja pyöritellään sitä 1,5 minuuttia ja lisätään sitten loput tuosta märästä aineesta kanssa sekkaa ja jatketaan vielä 0,5 minuuttia. Ja sen jälkeen tämä kakkupohjataikina on valmis. Sitten voidellaan tuommoinen vuoka. Minä laitoin tuohon vielä leivinpaperin pohjalle, niin irtoaa helposti. Eli vähän öljyä siihen ja kipataan tuo kakkutaikina siihen pielle sitten ja vähän ölskytellään, niin suohan tasaiseksi. Sitten laitetaan 175 asteeseen uuni ja annetaan olla semmoinen 1/2 tuntia. Mascarponejuustotäytteen tekeminen aloitetaan sillä, että laitetaan 2 liivatelehteä kylmää vettä lillumaan. Sitten laitetaan tuohon tehosekottimme purkillinen kerma, 1 desi sokeria ja pari tuommoista kunnon tujausta, tuota vaniljauutetta, olisiko siinä 2 teelusikkaa. Ja sitten vatkataan niistä kermavaahto. Ja kun on saatu hyvä kermavaahto, niin laitetaan tuo mascarponejuustopurkki siihen sekkaan ja vatkataan vielä lisää. Sitten tarvitaan 1/2 sitruunan mehu tuohon. Eli laitetaan se kattilaan ja kipataan tuo liivate siihen perään ja lämmitetään sen verran, että se liukenee tuo liivate kokonaan joukkoon. Muistetaan sekoittaa koko ajan. Tämän jälkeen, kun se on siihen liuvennut, niin sitten kipataan se tuohon meidän kermajuustoseokseen ja sekoitetaan koko ajan. Ja sen jälkeen meidän kermatäyte on valmis sitten. Se voi jo laittaa sivuun ottamaan sitä kakkupohja valmistumista. Samaan syssyyn tehdään sitten tuo sitruunakiili. Eli aloitetaan sillä, että raastellaan ensin noin 1,5 sitruunan kuoret tuohon kassaan ja sen jälkeen puristellaan niistä sitten myös mehut irti. Ja kun nämä mehut on saatu irti, niin siivilöidään vielä sillä höntyset poikkeen. Laitetaan 1 liivate likkoamaan tuohon kylmään vetteen ja sitten kipataan aineksia tuohon kattilaan. Eli laitoin paljon pari ruokalusikkaa sokeria siihen lisukkeeksi ja vähän se vettä myöskin sekkaa. Kiehautetaan tuo sitruunamehu sokerivesi seos ja sen jälkeen kun se kiehuu, niin lisätään tuo sitruunan kuori. Vähän aikaa lämmitellään sitä, ei anneta hirveästi kiehua. Ja sitten ihan lopuksi niin laitetaan tuo liivate ja sekoitellaan kaikki. Ja jätetään tämä nyt sitten odottamaan sitä kiilteen tekoa. Tosiaan kun tuo kakku on ollut semmoisen 1/2 tuntia tuolla uunissa, niin otetaan se poikkeen ja annetaan jäähtyä tuossa irtopohjavuuassa. Ei oteta sitä pois siitä. Sen jälkeen, kun se on jäähtynyt, niin lykätään siihen vadelmahilloa pohjalle reilusti. Vadelmahillon jälkeen tullaan tuo meidän kermatäytteen lisääminen siihen. Eli laitetaan kaikki siitä ja tasoitellaan. Minä tasoittelin tuommoisella lastalla sitten se oikein tasaiseksi. Ja kun se on sitten omasta mielestä tasainen, niin laitetaan jääkaappiin noin 1/2 tunniksi vähän jäähmettymään. Voi olla pitempäänkin. Sitten siivilöidään tuo meidän sitruunakiille
toiseen astiaan ja sen jälkeen varovasti lusikan avulla laitetaan se sitten tuohon kakuun pinnalle. Katsotaan, että se menee hyvin tasaisesti eikä että jää ilmakuplia. Ja laitetaan se sitten jääkuoppi. Suopi olla vähintään tunnin siellä sitten. Sittenpä tässä lopuksi on tämä kakun leikkaaminen, eli otetaan ensin tuosta irtopohjavuosta irti ja pyöräytän reunan tuossa ympäri ja sitten leikataan palasiksi. Ja kun on saatu palasiksi, niin tässähän on sitten vaan tätä syömistä ja kaikkea muuta jäljellä. Ja mites tämä kakku sitten maistuu? No tämä on ihan älyttömän hyvän makusta. Eli tuo sitruuna antaa hyvän vastapainon tuolle makkeudelle, mitä tullut tuosta pohjasta ja täytteestä. Pohja on ihan huippuluokkaa. Se on paljon parempi kuin Oreo-keksipohja tässä juustokakussa. Eli tosiaankin niin vahvat suositukset tämän reseptin suhteen. Ja kiitokset, kun jaksoit katsoa tämän videon. Ja jos tämmöiset videot kiinnostaa, niin laita kanava tilaukseen. Myönnähän seuraavan videon parissa. Moi moi!